Tässä puhuu rehtori. Kuten kaikki tiedämme, koulumme vierailevana opettajana on koko kuluvan kuukauden ajan toiminut professori Leclerc Pariisin Lyseosta. Tänään tietooni on saatettu, että professori Leclerc tervehtii suomalaisia tuttaviaan ytimekkäällä fraasilla: äitinne täytyy olla karvainen olento. Pyytäisinkin nyt niitä 4. B-luokan jälki-istuntoon määrättyjä oppilaita, jotka ovat toimineet professori Leclercin Suomen opettajina, vakavasti miettimään, onko tämä mielestänne hauskaa. Osallistu Kerro Kepponen -kilpailuun. Parhaat jäynet palkitaan repullisella koulutarvikkeita. Ohjeet Tiimarista ja osoitteesta tiimari.fi.